Nähtäpä käymään sitten uimassa ja juostaan sitä pois. Tuosta juoksupaita edelleen haisi niin hirveelle, ja ettei sitä voinut oikein käyttää. Sitten vähän teippiä, sukat, shortsit, sykevyö, kengät. Mittari löydetään pois. Suunto 9 ja kermittiä. Sitten vähän vettä. Toi varmaan riittää meille. Ja kuulokkeet ja reppu. Minkä te teette? Muut lähti kotia päin. Tukka sopivasti pystyssä uinin jälkeen. Nyt ollaan jossain täällä Tuusulassa. Kello on 19.21 ja sopivasti nälkä päällä, niin tästä tulee tosi hyvä lenkki. Pistin tähän Karmiin niin Navigoinnin kotia 23 kilometriä, jos on tästä nyt. Lähtee menemään Karmin ohjeiden mukaan. Poika kysyi lähtiessä, miksi sulla on niin hirveästi vaatetta tai kamaa mukana. Tähän tämmöistä lyhyttä tunnin lenkkiä varten, mutta mä kuvittaisin, että mä otan enemmän tavaraa mukaan nyt. Sitten mä etenkin nyt puhelimet ja muuttanut autoon, niin nyt on vähän vähemmän. Koitellaan, miten tää liivi toimii ilman, että tässä on paita alla. Leikkaa tätä hankaa. Instagramissa näin, kun joku juoksi ilman paitaa ton juoksuliivin kanssa, ja ajattelin koita. Kyllä se on ihan viilempi mennä, mutta ei se ole kyllä mitenkään nätinäköistä, kun vanha äijä vetää tällä yhdistelmällä. Paras pistää paita päälle, kun tullaan ihmisten ilmaan. Nyt tuossa viime Sipoonkorven lenkillä vähän huolissani, kun siellä on niin kuiva. Ei ole vaan satanut viime aikoina, niin ei pääse oikein testaa kamoja, että miten ne kestää vettä. Mutta onneksi se ongelma korjautuu tänään. Nyt me ollaan Konalassa. Varustenetin myymälään tulin vähän pyörimään, ja tarkoituksena olisi tänään löytää uudet polkujuoksukengät, ja toivottavasti mukaan lähtee speedcoatit ja sitten sauvat pitäisi löytää. Tämä on semmoinen paikka, että tänne ei ota tulla puolen tunnin varoitusajalla. Mä kotona ilmoitin, että tässä saattaa vähän kestää, niin katsotaan kauan tässä kestää. Mennään katsomaan, mitä sitä löytyy. Leveä-versio tuntuu kyllä niin kuin suvisappatilassa. Aika siis sielkätunnus. Sitten kapeampi versio ja eron kyllä huomaa. Perhänät on siis on tiukan tuntus, että tuntuu siltä, että pitäisi olla numero isommat, vaikka on ihan sama kuin. Siitä lähtee hokat mukaan, ja sitten täällähän siinä olisi Aero 3, mistä mä oon tykännyt. Extreme, tuohon VJ Ultra, niin vasta niin mieli koittaa, mutta ei tässä nyt sitten niitä ollut, niin ei jaksa alkaa kysellä. Siinä niitä sitten olisi. Nonni. Siellä oli vaikka mitä. Eli mukaan lähti speedcoatit niin kuin pitikin lähteä. Nämä on perhanan
jäykät, mutta tota, koetellaan nyt näitä. Mä kattelin sitä VJ:n Ultraa, mä kattelin, mutta se nyt jäi sinne, ja sitten Salomonin SL3 vai mikäköhän se oli, niin sitä mä pohdin, mutta se tuntui kyllä aika kovalta tähän verrattuna, että mennään nyt näille. Jos se ei toimi, niin ei voi ensimmäinenkään mikä ei toimi. Sitten mukaan lähti sauvat. Siirrymme tähän Dementia Hiiron ihmeelliseen maailmaan. Ja tuolla 0,68 kaavalla niin olisi tullut 123 senttiä. Mutta sitten kun mä koittelin siinä 125 senttistä sauvaa, niin se tuntui ehkä vähän sillai pitkältä. Että tää 120 voisi sopia paremmin tommosiin vähän jyrkempiin mäkiin, ja en mä kyllä ajatellut näitä oikein muualla käyttää kuin vaaroilla, niin ehkä me tällä sitten pärjätään, koska siellä on aika jyrkkiä ne nousut. Tän taulukon mukaan tässä on, että 180-186, niin 125 senttinen sauva, mutta tota, sitä nyt ei ollut siellä, ja mä ajattelin, että vaaroilla on aika jyrkkiä nämä mäet, niin tota, tää 120 senttinen voisi toimia siinä. Jos oli väärässä, niin nämä irtoa sitten vähän edullisempaa hintaa, että tulee myyntiin lokakuun puolivälissä. Joo. Katsotaan, jos oikein innostuu, niin kävisi tänään heittää toisellenkin. Jos ei innostu, niin maataan sitten sohvalla. Katsotaan, miten käy. Maraton menossa missä. Eilen oli kahden lenkin päivä. Tota, illalla lenkin jälkeen ajattelin vielä editoida videota, mutta oli niin huonolaatuista, ettei siitä tullut mitään. Ja katsoin vähän Netflixiä ja menin nukkumaan. Ja ajattelin, että tänä aamuna sitten aikainen herätys käy heittää lenki. Niin kuka ollakaan, niin heräsin vasta joskus siinä 10 jälkeen. Siinä sitten ihmettelin, että mitä tehtäisiin. Ja nyt sitten päädyttiin tänne Hämeenlinnaan. Ilmeisesti en ole tänään juoksemassa 3 tunnin lenkkiä. Että katsotaan illalla jotain ja sitten huomenna uudestaan. Niin se elämä heittelee välillä. Täällä on vissiin toi Hämeenlinnan maratoni tänä päivänä. Ihan hyvä sää juosta. Tai no ei nyt oikeastaan, kun täällä on yli 20 astetta lämmintä. Porukkaa juoksentelee tosta Hämeenlinnan linnan ohi. No niin, se on tota, kello on 12 yöllä ja siellä on juna taustalla, porukkaa tulee baarista ja menee baariin. Itellä on puolella tuo päivän lenkki pulkassa pikkuhiljaa. Sitä nyt tota, sitten voi kysyä, että onko tähän terveellistä touhua tää homma, mutta pohdin tuossa 10 jälkeen, että ei näitä nyt aina voi vetää lepopäiviksi, kun vähän on hankalaa. Sitä rataa. Se täytyy vähän sanoa, että ei tää kyllä mitään herkkua ole. Että jos olisin tiennyt, että päivä suuntuu, että menee näin, niin olisin herännyt aamulla 8 aikaa ja käynyt heittää tän lenkin ja olisin nyt nukkumassa iloisesti tai katsomassa TVtä, mutta tota, näin tällä kertaa. Tervetuloa Sipoon korpeen sunnuntaipäivä. Ja tota, pitkän lenkin päivä, tarkoitus juosta täällä 3 tuntia yhteensä. Ensimmäistä kertaa
ensimmäistä kertaa sitten Vaarojen maratoniin, niin pistin jalkaan nämä Salomonin shortsit. En tiedä, onko ollut kompressiota vielä viime vuonna vai onko nyt vaan lihonnut sen verran paljon, että nyt on kompressiota näissä housuissa. Tänään olisi agendalla tosiaan juosta 3 tuntia. Tuli semmoinen ihan hyvä vuorokauteen 45 kilometriä juoksua, kun viime yönä tuli juostua ja sitä rata. Eiköhän laita lömpyä. Jalassa on nyt nämä speedcoatit, niin katsotaan miten nämä pärjää täällä. Odotukset on todella kovia. She declined to the first date. I went to Vegas with a roommate. Hell.